Moro vaan kaikille. Täällä on Blitz-veljekset taas pelailemassa ja viikon aikana tapahtuu kaiken näköistä. Game Center ei toimi, joten mun on pakko pelata nimellä Player. Tää valitaan siitä. Ja mulla on aika huonot tankit. Mulla on kyllä jo 3. tason tankkeja ja Tetrats ja Valenttine. Mutta nyt varmaan tässä jaksossa saatetaan saada jo. Tai siis tällä viikonloppuna. Varmaan jompikumpi meistä saa PCTV Anko SPn. Joo, nyt se on sellainen uusi, se on semmoinen uusi tehtävä, niin, missä kun voittaa 50 taistelua, niin siitä voi saada sen. niin. Se taitaa olla määräaikainen. Juu, siinä ei ainakaan lue, että se olisi määräaikainen. Toivotaan, ettei se ole määräaikainen. Joo. Koska mä haluan Miksunen tunnuksellakin saada sen. Ja sitten myös on tullut uusi päivitys, jossa kattokaa mun tankkia. Missä? Katsokaa. Missä se on? On tullut uusi mahtava päivitys. Missä sä oot? Täällä. Ja sä oot siellä. Jossa Ai niin, ei sua näe suojavärejä. Siis, tai maastokuvioita. Se on aivan siis ne auttaa kätkemään sun tankkia, mutta mä käytän niitä vaan sen tähden, koska se tekee tästä tankista oikeesti ihan erinäköisen. Tää ei näytä enää yhtään siltä samalta vanhalta romukasalta, missä on ne tylsät värit. Se on nykyään muuttunut ihan hirveesti. Te nyt seuraatte taas tankkerin puuhia siellä, kun me ei olla vielä... No pitää hankkia sullekin se kamera siihen. Jep, ja sit liitetään ne videot vierekkäin. Joo. Katsotaan, jos onnistutaan siinä, vaan meinaan Joku vois pistää meille siis kommentteihin jotain hyviä kuvaus- tai editointiohjelmia. Tai niin, jos kukaan tietää iPhoneille kuvausohjelmaa, niin siitä olisi paljon apua. Jep, sit mäkin voisin alkaa kuvaamaan videoita, niin näkisitte mitä tapahtuu mun näkökulmasta näissä taisteluissa. Niin. Oho, no, hups. Missä sinä olet? Tän nytkin te näette, kun te spektaatte, niin... Niin tossa näkyy noi suojavärit, juu. Onks Rotsussa sarja tuli? Tai mulla on tää sarja tuli tykkisiä. Nykyään on tullut muuten semmonen, että se merkkaa myös sarja tuli tykit. Aha, on vai? Se näkyy siellä kehityspuussa. Pitäis aina... Oi, varat tuolla ylhäällä. Juu, mä näin ne. Mä oon puolustavaa tukikohtaa nyt. Joo. Koska T2 Medium varmaan tuhoaa tuolla ton. Sinin... Ne taitaa olla suoraan, ne taitaa kohta ruveta ampua sua sieltä. Ellen ihan väärässä on. Mitä sieltä ylhäältä? Tuolla. Tosta se sai vähän hittiä. Ei paljon. Oh no, tuotte tulee. Joo. No, niin alkaa. Joo, mä arvasin. Oota, sä saat tapettua sen, niin, ellei ne ensin tapa sua. Saat nimittäin toka vika meidän tiimistä. Jep, mä oon varmaan... Täällä on tää botti tää toinen. No niin, se olisi siis. Mä oon ihan... Meidän botti. Tää botti, poika. Siinä liitetään vähän bottia. Okei, no me toivotaan, että... Me ei vielä tiedetä, mutta toivottavasti tää nyt kuuluu vähän paremmin. Miksusenkin äänet. Tai no nyt playeri, mutta... Joka tapauksessa paremmin ne... Hänenkin äänet, koska muuten Onks mulla tässä maastokuvia? On se. Muuten on pieni ongelma. Otas vähän, mäkin ostan tähän maastokuvia. Jukka, Eikö sen mä ehkä tähän osta. Siis vähän se näyttää siistiltä. Ostat sen. Kato nytte. Ota vähän joko toi. Tai... Kato. Sitten täällä on... Ei niitä yleisiä. Vaan täältä saa kaikkia tämmösiä hienoja. Se on hienoin ehkä. Varmaan tuo. Noin. Ai ne pystyy palauttaakin vielä. Niin pystyy. Katos. T7 kaari vois myydä, mut nyt kun mä taistelen sunkaan, kun sun toinen accountti on nyt ihan jumissa, niin niin. Kyllä me saadaan se varmaan toimimaan. Ja kun mä oon nyt tankkerilla kylässä, ei piti saada puhelimella pelattua, koska mä en saanut ottaa tabia tänne mukaan, niin pelaan nyt sit puhelimella. Sen tähden en oo ehkä ihan niin hyvä, koska puhelin ei nyt lagaa hirveästi. Mä just äsken sotkin tähän vähän rasvaa, kun mä söin pähkinöitä. Ja sitten myöskin tää on pienempi näyttö. Niin, ja voi olla, että me upataan se video joko ennen tätä, tai sitten
tämän jälkeen, mutta me Kato. tehdään... Joku saa 3 taistelun jälkeen PZTV Ankon. Mut me tehdään toi Takkeri 500 and Miksu Miksunen 2016 season aloituskauden tai siis sellainen aloituskausispesiaali. Kauden aloitusspesiaali, mikä ikinä onkaan. Joka tapauksessa. Jep. 2016 kauden aloitusspesiaali. Tankkeri keksisi. Joo. Se on sode keksiä. Siitä tulee todennäköisesti nopeutettu video, ihan vaan niin yksinkertainen nopeutettu video, missä on jotain meidän sekoiluja ja Niin, joku musiikki taustalla. Voidaan pistää siihen nämä meidän vanhat videot. Niin, ehkä. Tämäkin video voidaan kyllä siinä nopeuttaa tai pätkiä tästä leikattuna. Niin. Mikä on semmoista hölöä. Vaikka jotain kuolemat otetaan siihen ainakin. Tuolla medium 3, blind shot, jos vaikka osuis. Meni just taakse. Oota, tällä kun kiertää taakse, niin tää saa ihan hyvin vahinkoa, mutta tässä on etupanssari niin huono. Se osuu PZ2. Osuuko? Osuu. Ja sit no oota vähän, missäs, onks ne tuolla? Läp. Ja sitten ajateltiin, että me siellä, blind shot. No ammuit sit liian myöhään. Niin mitä? Ajateltiin? Niin ajateltiin, koska meidän videot on varmaan ihan tosi tylsiä. No 3 enää täällä. Niin yritetään vääntää jotain tyyliin vitsiä tänne sekaan. Niin. Katsotaan. No muistakaa kommentoida. Tähän asti ei tullut yhtäkään kommenttia. Niin. Älkää supatko. Älkää, please. Älkää. Mä en toivo sitä. Älkää. Okei, joka tapauksessa. Minä kuoven. No kuole. No älä kuole. Se ei tee hyvää! Ai niin, ei tällä nyt tohon pysty ampumaan. T28. Häh? T28 ammut. Ai niin, tuolla mun takanakin tämä vielä. Nuupi. Se tappaa sut. Niin, tappaakin. Antaa tappaa. Tappaa toi kuka. Nuupi. Ja mulla on premium-vaunujakin tässä. Ihan kiva. Mä taisin sanoa se jo aika moneen kertaan, että mulla on tässä. Mä käyn tuolla päivittävässä. No en mä saa päivitettyä sitä. Mä käyn PZ3A. Niin ja kommentoikaa myös, ruvetaanko me käyttämään facecamia. Niin, jos haluatte nähdä meidän naamat, mitkä on ihan hirveän näköiset. Ainakin mun. Sama. Okei, no. Joka tapauksessa me voidaan tehdä video siinä tosta... on se PZTV-anko. Niin, ja sit jos sä haluut, niin merkitse luetuksi. Niin. Niin Niin, tällaisen voitte saada, se on tosi siisti. Juu, täällä on täällä löytyy lisätiedot sieltä. Mulla on jo 3 Hei. voitettua patleja. Mulla ei oo yhtään, kun mä en oo ehtinyt vielä. Vaata, mikä tuolla yksi oli? Tämä. Tulituki. Ole joukkueessa top 5 pelaajia joukossa ajatellaan vahingon mukaan. Aina nyt se tappelee. Juu. Odota, eiks mulla mitään muuta IV:tä? Vedetään vielä joku 3 taistelua tähän videoon. Okei. Vähän vähän lyhyempi nyt. Niin. Pitää vielä mennä tekemään vähän läksyä. Hehe. Koska tultiin vasta peilon. Harrastetaan kuvataidetta, niin oli kuvat taiteilemassa. Piirrettiin semmoista hienoa, hanhityötä. Ja tultiin vasta 5 tänne tankkerin luoksemaan täällä nyt 2 yötä peräkkäin. Että Joo. tehdään aika paljon videoja. Ehkä luulisi joku 10 videoa ilmestyy tässä. Katsotaan. Ei ilmesty lähiaikoina, koska tankkerin kuvakäsittelyohjelma ja sen kestää vähän aikaa, tai varmaan joku video päivässä tulee. Niin. Tää tulee ilmestynä varmaan tänään tai sit huomenna. Joo. Tää kuvataan torstaina. Eli sit katsojat voi katsoa, että ilmestyykö se torstai-iltana vai perjantai-päivänä. Joo. No aika nopea. Voin mennä sun edeltä No etkä minä. Voin mennä sun edeltä Voitko? Juu. Tällä tankilla pystyy lentämään.
Tai siis kun siellä on, mä en muista yhden maailman nimeä, mutta siellä oli Siis onko sulla vasta toi 38NA? Mulla on nyt mikä? PZIV. Työnnä mua. Puff niin. No nyt mä oon taas yhtä nopea, mitä sinä sillä. Melkein. Ai kun sulla oli aluksi, sä käytit tietenkin sitä Jälkipolttoa. Tietokoneella se vahingoittaa moottoria. Mä uskon se. Koska niin se pitäisi tehdä. Siellä on Hesero. Parempinen. Oota, mä kierrän Heserin taakse. Ota sä ne 2, No jos ei. pystyt. Mä oon hei tier 3 tankki. Ai niin, Hetzer kääntyi. Nyt se taisi hoksata. Ei kääntynyt. No niin, nyt se hoksas. Emme läpäisseet niiden panssaria. Ettekö läpäisseet? Minä No niin, mene Hetzerin taakse, jos pystyt. koko ajan. Häh? Koko ajan. Hyvä. Mä vein kyllä tuhoa. Koska jos se sammuu yhden, niin multa menee puolet elämistä. No niin, nyt sit meni telat. En tuu auttaa. Ei tarviikko. Kiitos, koska mä saan tapoa. Koska mä tuhoa kehon. Häh? Tuhoan kehoa tässä. Ai, mulla on M3 Lee. Sano jos tossa on joku tyyppi mun vieressä jossain. Mutta tossa. Sano jos se tappaa sut. Koska mä yritän saada tää M3 Leen tuolta. No voi. Sotivaaminen kummia kolme. Oi niin, tuo on toi Valentina. Pavempinen kimppuun. Eikö meissä sinne PC3A ja muut? No en mene. Koska toi Valentina muutenkin kuolee nyt. Toi joku Hetzeri tappaas. Eikä tapa. Rammasit sen. Hää. Okei, no tätä alakautta ei pääse minnekään. Jossain vaiheessa pitäisikö käyttää tuo tehostettu ammunta tai mikä ikinä onkaan. Adrenaliini. Niin. Sepä se. Tuolla on Tsiha. Kuolet Tsiha. Yes! Hyvä. Kenellä on 2 killiä? Mulla ja sulla. Me saadaan 4 killiä yhtä. PC3A tule siitä. Ei, hutiin meni. Nyt selviydy PC3A. Ei, taas huti. A20. Terve. Taas. Ei mä täältä siihen mitään. Tuhoa se DV. A20. Miksi mä kannustan tuon vihollisjoukkueella? Koska et haluat saada tapon. Niin tahoa. Mut mä valitettavasti luulen, että ne ei oikein kuule sua. Hähä. Oo. Juupi. Juupi. Me saatiin 5 tappoa yhteensä. Saadaanko me aseveljet? Ei, mun olisi pitänyt saada 1 tappo, niin multa olisi saatu aseveljet. Niin ja totta. Toi joku kuollut tyyppi vei se. Jep, se mun PC3A tapon. Joo. Ei, saatiin aseveljet. Ja sit saatiin myös kamikase. Mä en saanut. No niin, mut mä sain, koska mä rammasin sen. Joo. Oipa. Tää... Kato, eka voitto 50. Hehehe. Katsotaan saadaanko 50 tänä aikana. Kyllä mä veikkaan, että jossain vaiheessa. No mulla on jo 4 voittoa. Joo. Tetvät. Niin. Meikä tykkää tetvästistä. Vähän sinne päin. Juu. Sori. Pieni peli. Mä yritän nyt tunkea tätä mikkiä vähän lähemmäs tuon suuta. Juu, älä syö sitä. Mutta mulla on sellainen irrotettava mikki. Mutta mulla ei hajuka, että taitaa ottaa sen kuulokkeiksi. Jos mä tungen sen kiinni tähän. Koska tässä on muuten kuulokkeiden reikä. Hykätkää. Ai tue. Ei, vallatkaa tukikohta. No eikä. Ei, hyökätkää. Selvä. No älä pämmää. Chatissa kuulostaa tän. Se kuulostaa hyvin omituiselta. Nyt vaan yritetään selvitä, niin saatetaan saadakin se 1 tankki.
Se on vaikkei selvästi. Käytetään lipas loppuun. Vitsi kun tässä ei oo tota latausnappia. Kun tietokoneella saa ladattua. Mut tässä ei saa ladattua. Tuolla on Locust. Onko? Se on paha. Varotaan Locustia. Ja S35 ei oo totta. Oi! Marderi ei saanut muuhun mitään vahinkoa. No tule auttaan. Täällä on PZ S35. Locusti. Ja vähän muita. No oota, mä yritän saada siihen sivusta. Ei täältä saa sinne mitään. Mä keskityn kuulee ihan näihin muomiin. Locust. Mä tuhoan ton Locust. Toivottavasti tää lataa. Tossa on Pantseri jääkin ihan vieressä. Onks täällä joku tyyppi auttamassa mua? Siinä on enää 4 hevaa. En ihan asu. Noi, tule tänne poika. Ei, mä en halua kuolla tänä yönä. Ja. Näin se homma hoidetaan. Sitten se on T7-kari tietysti Marder tähtäämässä. Nyt on 2 enää jäljellä, ne on molemmat täällä. Joo, vähän on tulos. Toivottavasti. No nyt on enää 1 jäljellä. Säästä se mulle. No. Ei tarvinnut. Ursua. Hyvä taistelu. Miten nämä taistelut jotenkin huomattavasti paranee heti kun me ruvetaan kuvaamaan? Jep. Saatiin. Ei saatu mitään. Ei mitään. Ei mitään. Noi taitomerkit ei oo mitään. Ne ei oo mulle mitään. Mä katot. Mikä tankki? Saa kohta A20. No en saa vielä pitkään aikaa. Koska vasta aloitin pelin pelaamisen tällä player-tunnuksella, joka on ihan takapuolesta. Kyllä. Vitsi mua ärsyttää, kun jos olisi vaan niinku 100 tonnia enemmän rahaa, niin sais ostettua jo VI-tason tankkia. Sinne päin. Okei. No kun siellä puskitointi. Onko vihollisella mitään varten otettavaa vastustajaa? Ei mitään. Ei. T40 ehkä. No ei mikään, paitsi premium-vaunut on pahoja, niinku mä sanoisin. Niin, tai T40 on hyvä etupanssari, mutta sä voit ampua suoraan siihen. Mulla on ollut se kyllä. Niin, mutta kun siihen pystyy ampua suoraan siihen reikään siihen. Sen jälkeen tulee Volve. Tulee vai? Wolverine T40 jälkeen. Niin juu. Etkö muista meidän sodan silloin kuvistunnilla, kun sinä väität, että Wolverine on IX ja... Sulla on kiva sua on kiva kiusata. Niin. Noniin. Nytten avusta minua tuhoamaan Petsi. Ai tollon toi sarja tuli ase. No se ei kyllä sit paljon vahinkoa muhunsa. Ei saa muhunkaan. Ai niin täältä ei pääse minnekään. Pääseepä. Noniin. Kill it with ram. Ja mä kuuluin varastavani sun killin. Sama. Kiva. Tuolla taitaakin olla loput hengissä olevat. Jep, niin onkin. T82. Tuolla on T82 ja T28. Jep. Vai mä saan sen tulee? Mut joku toinen ampui sen just ennen sua. Ei! Hei. No menkää te kuule pojat, niitten peräänne. Mä menen tänne tappamaan näitä oikeita saaliita. Kuten? Ei se No katsotaan löytyykö tää mitään. Eipä kai, monta niitä on jäljellä. Siellä on 2, mut missä sit on 1? Ai sä oot yksin siellä. Onko? Hyvä Pantseri, tapas se.
Ai Täällä siellä oli kolmas. Upea laukaus. Niinkö? Oletko nyt aivan tosissasi? Mitä? Toi sanoi, että emme läpäise niiden panssaria, mä saisin vahinkoa. Oikeesti? Aina kun mä saisin vahinkoa, niin sanoi, että emme läpäise niiden panssaria. Tuu pois sieltä eestäni. Hei. Kai sä nyt tähän meidän tiimin voittava. No en. No, joku vavasti sit mun kiviin. Kiva, niitä oli 5 vastaan se. Ois voinut voittaa, jos mä oisin oltu pelaamassa sillä. Ei ois. Mä oisin tunkenut pensasäiliö tuonne rajan ulkopuolelle ja sit ne ei ois saanut hittiä. Mä otan vähän pähkinää. No, että ja rasvasta toi ruutu samalla. Mulle me. Mitä? No eikö me? Mä sain tarkka-ampujan, Saitko? taistelutoverin ja taitomerkki 3. luokan. Niin, sä ootkin tankere. Tää on... No äskeisen olisi pitänyt olla vikapatta tässä videossa. Tää on vikapatta tässä videossa. Tää on kestänyt taas niinku 21 minuuttia. No, tää on Tää vika. on viimeinen. Tää on vika. Katsoja. Voi olla, nää videot on niin pitkiä, että kukaan ei tähän asti edes viittynyt kattoo niitä. Ei niin. Kommentoikaa. Kommentoikaa kaikki ne, ketkä on tähän asti kattonut tämän Jep. videon. Niin kommentoikaa. Hei. Katoin videonne. En kommentoi. En kommentoi. Pitäisikö tuohon lukea, en kommentoi musiikki. Ai se kohtakin. Niin justiin se joku ihan randomi. Tuuksä munkaan tänne? No mene sit sinne vuorille. Minä menen sitten yksin tänne näin. Minä olen niin hidas, että mä en ehdi sinne ennen kuin sä oot kuollut. Tuolla on tuo lentokone. Minä menen sitten yksin tänne näin. Ei ikinäkeenpä mikään. Toiko sitä sun vitsiä, mitä sä väännät väkisin? En mä väännä mitään. Väännät torttua. Jaa. Ja toiko sitä sun vitsiä, mitä sä väännät? Miksi pitää olla hiljaa? Mitä? Miksi pitää olla hiljaa? En mä tiedä. Kysy. Tuolta. Tuolla PC3A. Hutiin meli. Se meni siinä. Tossa on Marder. Tuu helpittämään sen kanssa. Mitä? Patja vai toi Me pistää se sänkykohta. soppa? Toi vai Juu. haluatko patjan? Mulla on myös patja tuolla noin, se on kätevä, niin sen saa aina pois tuosta tieltä. Mitä? Mulla on Kato patja mitä myyty siellä tuolla. tapahtuu, koska mulla tää lagaa. No en Mitä minä... Miska, hei, haluatko mieluummin nukkua patjalla? Vai tossa sohvalla? Ehkä tossa. Juu. Nukutaan tuossa sohvalla. Nyt mun pitää pistää nää kuulokkeet takas. Ja sitten laittakaa se sänky valmiiksi, niin sit sitä ei tarvi enää murehtia. Juu. Mä tuon teidät siihen Defend the base. lakanat ja muut. Yritetään saada noin muut menemään puolustaa tuota tukikohtaa, niin... TV. Oota. Mä saan tosta varmaan... En saakka. Missä se on se tukikohdan valtaaja? Voiko se tappaa sen, kuka yrittää koko ajan ampua mua? Kuka se muuten edes oli? Mikä? Keho. Jaa. Keho. Laittakaa nyt se sänky, niin sitten te ehditte sen jälkeen vielä vähän aikaa pelaamaan. Joo. Koska muuten käy niin, että mä tuun kohta sanomaan, että nyt pitää laittaa sänky ja sitten on iltapala ja sitten on nukkumaan. Niin nyt kun laitatte, niin teille jää vielä aikaa. Juu. Tossa on pussilakana tuohon peittoon. Saatte selvittää sitä niitä. Jasper katsoo. Tossa on lakana.
Mm. Solopussilakana. Mm. Mä tiedän, että jos sä et kuuntele näitä, niin sä tulet kohta kysyä multa, että ai mitä. Niin. Niin. Ja sit tässä on... Mikä tää on? Tyynyliina. Mm. Sulla on siellä niin 2 tyynyä. Mm. Niin toinen niistä niskalla. Joo. Meidän pitää varmaan leikata tää kohta. Mitä pitää? Leikata tää kohta. Okei, no nähdään ensi videossa.